lihava vai laiha? Tuun nyt tästä alta. Oi, älä pure. Vai purit sä? Vai mikä toi on? Olis toi pusu vai pureminen? Eli ennen kuin meette siihen hevosen luokse, niin se sanotte sille moi, koska ne todennäköisesti kerkee nukahtaa tässä välissä. Kun ne kuulee, että mä puhun, niin ne ottaa tiirset. Okei. Okay. Ne on viisaita eläimiä, ne tietää, että nyt kannattaa livähtää vielä, että toi puhuu. Okei. Okay. Tosta kiinni. Voiko sä tykkää tästä, että ottaa noin? Voi. Ne hoitaa toisiakin sillä, kun ne rapsuttaa. Ne repii. Joo, mä nähän luontodokkaret. Joo, ja pehmeistä istut saa tulla. Hyvä. Kantapäätä alas. Hyvä. Onks viikset hyvin? Niin, sitä mä mietin. Tykkäät mun viiksestä. Tää on jännää, kun tässä ei näyttää hevosen kasvoi koko ajan. Pitäisikö niitä nähdä? Onko se iloisen näköinen? Nukkuu. Oh, okei. Okay. Hevonen kuvausassistenttina. Ja. Koska tää toimii käytännössä mun dollina ja grippinä. Tää mun hevonen on nyt sitä mieltä, että voitaisko mennä vaan täysiin. Tää on ihan älytön tämmönen selittely. Eli kun lähdetään siihen tölttiin, niin on selkä suorana, ohjat tiukalla ja vähän puristatte pohkeilla. Hyvä. Mene. Hei. Älä mene. Älä mene. Se on lauman johtaja. Ahaa. Onks toi se, mikä mulla on? Pistit sä Facebookia vai? Instagramiin. Tuli paljon laikkauksia? No, tuli tähän kuvaan tuli 2. Okei. Okay.